Mu wakes. Pelailua ja kaikkia randomia. Tervetuloa Mubexin videolle. Do you want to know a secret? No niin, siis Mubex tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tämä video on todella tärkeä meikäläiselle ja koko meikän uralle. Tasan 10 vuotta sitten, 28.1.2012, mä oon julkaissut mun ensimmäisen videon YouTube-kanavalleni, tai sillä lailla, että tää mun YouTube-ura niin sanotusti lähti silloin, ja mä osasin jo silloin, mä en oo tätä nimeä muokannut, tän nimi oli kaiken alku, toki se oli... Mä en ehkä olettanut, että mä rupeen niinku oikein tubettaan. Ja tarkoitus oli tehdä vaan niinku amnesia-videot. Mä muistan, kun mä katon silloin PewDiePie. Ja olin nää kaikki Barrels ja nämä kaikki vanhat jutut. Mä en tiedä, jotkut teistä voi näitä tällaisia asioita muistaa. Mutta periaatteessa nyt tämä liittyy aika paljon myös Mubex-pelaa-kanavaan, mutta tää on Mubex-kanavan 10-vuotis. Video, niin mä tein sen takia tämän tänne, mutta totta kai kaikki on lähtenyt ensiksi tästä Mubex-kanavasta ja kohta on muuten 20 000 tilaaja täynnä. Siihenkin olisi vähän tarkoitus jonkinnäköistä spesiaalia saada tehtyä, tai eikä nyt vain jonkinnäköistä, aika isoakin. Mulla on muutamia hyviä suunnitelmia vähän joka kanavalle suorastaan, mutta sanotaanko, että ne on vielä vähän käynnissä. Mulla on meinannut tässä olla vähän kiireitä. Esimerkiksi tänään mulla on ton Ronen A2, toi lisäteoria, koe ja tälleen, että saa taas uudestaan lentää mun dronea ja sen semmoista. Mutta tarkoitus on reagoida tähän mun vanhaan videoon ja en mä tiedä, sen pitemmittä puheitta. Te olette muuttunut, mä oon muuttunut, kaikki on muuttunut tässä 10 vuodessa, mutta suureksi osaksi videot on muuttunut esimerkiksi mulla tässä 10 vuodessa. Esim. Laatu on ollut ihan vain pelkkä niin kuin HD esimerkiksi. Mä muistan, mä oon jossain vaiheessa katsonut tätä vähän uudestaan ja vähän silleen häpeilyä. Nyt voi olla myös vähän häpeilyä, mutta sikäli menneisyyttään ja näin päin pois, eihän niitä niin kuin pidä hävetä. Se on hyvä, että niitä periaatteessa on hyvä, että niitä häpeää, niin sitten huomaat, kuinka sä oot kehittynyt ja tällä lailla. Mutta mennään katsomaan tätä 12 minuuttia tätä meidän mun vanhaa videoa. Ja hei muuten kiitoksena, jos mä mitenkään voisin teiltä pyytää, niin painakaa peukkoa tälle videolle ja menkää tämän videon kuvaukseen. Ei tämän vanhan videon kuvaukseen, mutta niin kuin kuvaukseen. Ja siellä on linkki, täällä on tosi vanhat. En mä tiedä, kannattaako tuolta edes katsoa tuommoinen. Mulla on ollut silloin toi ensimmäisen video description, niin mä en ole editoinut. Mutta Datatronicin kanssa on sillä yhteistyössä vähän rakennettu tuota mun tietokonetta. Ja jos voitte mitenkään itse sitten mennä sitten Datatronicin linkistä katsomaan vähän edes heidän malikoimaa. Ei tarvi ostaa mitään, tsekkaatte vaan heidän sivuja. Siis periaatteessahan se on niinku mulle se ja sama. Mä saisin siitä siis provikkaa, jos te menisitte ja ostaisitte sieltä jotain. Mutta teidän ei tarvi. Mutta mulle riittää vain se, että te kävisitte siellä heidän nettisivuillaan. Ja vaikka poistutte sen jälkeen, kun olette katsoneet, mitä siellä on. Jos viitsisitte. No joo, ei pitkitetä. Mennään itse videon pariin. Ja voi olla, että mä jossain vaiheessa pausitan, tai sitten mä puhun vähän tää päälle. Mutta keskitytään tähän videoon ja tämän videon katsomiseen. Joo, eli tervetuloa. Minä olen Mubex, tai Miika, tai Muve, tai aivan kuinka vaan, ja nyt olisi amnesian parissa pelailua. Ekaa kertaa teen siis kommentointivideoa, tai kommentaarivideoa, ja niin. Jännittää. Eli amnesia. Tämä on normaalia, ja mikrofoni oli kuulokemikki. Ja hengitettiin hienosti siihen mikrofoniin. Ja tosiaan, mä oon hiljaa näissä.
London at Jaa, tässä voi liikaa. Niin joo, aivan. Tietokone oli paljon tehottomampi totta kai, mutta myös niin kuin tehottomampi ottaen huomioon sen ajan, kun tällä hetkellähän mulla on oikeasti aivan jäätävän tehokas toi tykki, toi mun tietokone. Siis prossut näyttikö kaikki? Yes. Ei mennä siihen sen enempää, mutta sanotaanko näin, että ei ollut silloin kovin tehokas tietokone. Sen takia videokin on pelkästään sen HD-laadulle tehty ja kuvattu ehkä Full HD:llä. Frapsilla muistaakseni kuvattu ja joo. Muistaisinko jotain siitä sanoa? Näyttikö sen taisi olla yhä 460 GTX Nvidialta? Ja siis oikeasti tämä, se ei ollut edes siihen aikaan hyvä kone. Olisiko ollut prossu i5 2500K silloin? I must stop him. Focus. My name is... Hold down left mouse and move the mouse. I am Daniel. Throw the door open or shut. Joo, joo. Tammessihan on siis kauhupeli. Okei. Eli mä oon hiukka tätä peliä tosiaan pelannut ja että vähän on kokemusta, tiedän vähän niinku mitä tehdä ja näin. Oon kattonut YouTubessa muitten pelaamia videoita. Ja, tai, mä en oo ihan niin, varma, olinko mä siis oikeesti ennen tätä pelannut niinku. Että mä olin kyllä kattonut paljon PewDiePien videoa ja voi olla, että joitakin muitten videoita tästä pelistä. Mutta siis mä en tiedä oikein mitä mä silloin selitin ja mä tiedän nykyäänkään. Ja. Nyt tosiaan itse silleen varsinaisesti ekaa kertaa pelaan. No, tällainen paikka. Jii. Mitä se tekee? Jaa. Tänne kun tulee sitten jotakin, mitä pitää tehdä. Aivan, joo. Näin olen käsittänyt. Näitä voi hiirellä. Joo. Tästä alaa. Saa. En mä ehkä ollut oikeesti tota silloin Elefanti pelannut hyppää, vielä. Joo. Mutta mä oon tässä nähnyt, mitä tässä esim. Tapahtuu nyt. Mitä helvettiä? Ja pahoittelut. siihen aikaan ja etenkin ja monet on huottu yli vielä sen jälkeenkin pari vuotta. Kiva, niin, kun tosta herää. Kiroilua joillain videoilla sitten ihan valtavasti. Saakki. Mutta tota... Ui helvetti. Joo, sori jos mä oon hiukka nössi. Joo, kaappi on aina hyvä henkari. Tai... Joo. Mikäs täällä? Tinderboxi. Niillä saa tosiaan sytytettyä noita... Tuota ei saa. Kynttilöitä ei sellaisia. Tuo kuva siis menee tuo siitä niinku pelissäkin, joo. Ettei niinku periaatteessa sille videos on niinku teknisesti video on ihan jees. Tää menee näin vinnosta ei. Toi johtuu siitä, kun toi äijä toi Tinderboxi. Tuossa pelissä, niin tolleen vähän pelokas ja hahuilee sun muuta, niin toi niin tehty toi peli tollaiseksi, että se kuva menee tolleen. Joo. Taas joku hemmetin. Mikä tuo ääni on? Vittu täällä mitään on, saatana. Joo. Mennään pimiässä pienessä käytävässä. Täällä kuuluu jotain ääniä ja mua rupes pelottamahan. Nouse nyt saakelin kömpelys. Älä nyt perkeles. Joo. Tän uo. Tuli vähän mieleen. Tämän jälkeen. Mullahan on siis tämä koko Amnesia ja tämä koko peli on pelattuna yhä tällä YouTube-kanavalla. Siis nämä vanhat videot on yhä siellä katsottavissa, jos sitä kiinnostaa. Joo. Sellaisia. Siitä puheen ollen mennään tosiaan vaikka katsomaan, miten niiden hakeminen onnistuu. Tämä toki näyttää vähän erilaiselta, ehkä ei näytäkään, koska mä oon mun Pelaa-kanavalla tällä hetkellä kirjoitunut. Eli se näyttää teille tältä, jos te olette tilannut kanavan. Niin menette tänne niin videot, lataukset,
No, sinne voi laittaa myös aiemmat live-streamit, eli laittaa kaikki videot. Itse asiassa pitää olla lataukset, että nämä saa lajiteltua näköjään. Joo, mutta lisäyspäivä vanhin, niin täältä voi laittaa. Tuossa jostain syystä lukee 9 vuotta sitten, mutta se voi johtaa siitä, että kun se on julkaistu vähän myöhemmin niin kuin kellonajallisesti, mutta päivällisesti se on niin kuin tähän samaan, tänä samana päivänä, 28, nyt on tällä hetkellä kello 10.15. Mutta täältä tosiaan löytyy sitten nämä kaikki, ja sitten tässä on sitten myöhemmin tehty vähän tietokoneen kokoonpano videotouhua ja pelattu custom story. Mä en tehnyt niin kuin aluksi mitään muuta. Täällä oli Amnesia Highlight video. Näitä on katsottu ihan järkyttävän vähän ottaen huomioon, kuinka vanhat ne on. Mutta ei ne, ja se ei sen, niin kuin, ne, niin. Joo, ei ne sikäli kukaan katso, mutta siis oikeasti jotain teitä voisi kiinnostaa sitä täällä. Minecraftit, Battlefield 3:sta. Minecraft Metro 2033, niitä on muistaakseni pari videoa poistettu copyright strike touhun takia. Mä muistan, kun mä ostin kalliilla Skyrim Premium Editionin, niin mä halusin unboxata sen. Mutta ensimmäinen in real life video oli tosiaan toi kissanpennut leikkii. Ja siellä on näitä kertaakin jo, mäkin oon kattonut kyllä varmaan joitain kertoja sen itse jo tällä jälkikäteen, kun mä oon esitellyt jollain mä oon pitänyt näitä kursseja niin kuin tubettamista sun muuta systeemiä, niin mä oon sitten niin kuin tätä vähän periaatteessa meikän historiaa lyhyesti vetänyt, niin vähän niin kuin mistä tää on lähtenyt tosiaan, niin vähän niin kuin periaatteessa tämän tyylinen video, tai niin kuin tämä on videona, mutta joo. Mitenkäs saikaa silleen, kun mennään tänne ja sitten on olemassa siis tällainen archive.org/web, niin, eli Wayback Machine, niin tähän voi mennä, niin kuin, voidaan katsoa historias, jos täällä on historiatietoja tallelta. Okei, ei ole ainakaan mun YouTube-kanavaa, mutta entäs, niin on, kun tuosta pitää ottaa varmaan toi pois. Ja sitten kun sen kanavan nimi oli silloin jossain vaiheessa joku muu, mutta voidaanko me mennä vuoteen 2013 mun YouTube-kanavalle? Ei täällä. Ja mä olisin vaan halunnut katsoa, niin kun olisi löytynyt tosiaan legit sitä mun kanavaa, niin kuin miltä se näytti silloin. Mennään jatkamaan tämän videon katselemista. Vuotoja. Mitä täällä on? Vitsikö on pimiä? Hyssaa! Ei, eikö se mukaan näkynyt muuta kuin videolle aluksi? Pää pois. Pää irti. Ei vaan herä henki. Äläkää kuule meinaa. Tehdä mitään. Ovi, minä ovi on. Jaa, eikö siinä ollut? No ei kai se sieltä. Tuollaisia pelkää. Tänne mä aukastan. Joo, aivan sama. Ei siellä vissiin mitään ollut. Hieno taulu. Mitä? Niin tosiaan. Näihin saa näitä Tinderboxeja käytettyä, niin saa valoa ja... Tää on jopa vähän näyttöä. Täältä näkyy, että... Mä jotenkin niinku muistan, niin kuin muistan, että mitä tossa koneessa tapahtui, niin mä vaan, että pelokas tämä on, tai joo, en osaa suomentaa. Mut saa korjata, jos korjattavaa. All is good, kaikki on hyvin, joo. Kyllä on. Mitään ei oo hätänä. Valoisa huone ja... Tuulenvire vaan kävi. Jaa, se paukahti niinku. Ei oo kaapis ku pait. Ei sille voi tehdä mitään. Vähän on ei niinku saa tehtyä mitään. Omasta mielestäni on niinku suorastaan tylsää tämä, että eteneminen tällaista hiasta. Siinä PewDiePie-osassa silloin sitten mennä silleen. Tämä on ensimmäinen video, niin tiedä, että minkä laatuinen tämä on. Vähän testailin noita, että sain äänet edes toimimaan tähän. Että saa mikrofonin sekä pelin äänet kuulumaan, niin meinais olla vaikeuksia, kun on erillinen äänikortti. Joo, mutta sellaista. En tiedä, onko muilla ollut samaa vikaa. Ja Frapsillä tosiaan kuvaan. Pistin oikein. Joo, justiinsa. Ja hike settings on, joo.
No pelissä oli haistettu. Mikähän on, onko siellä olla joku? Mut ei ollu oikeesti kyllä muista hirveen tehokas kone. Okei, nyt silleen huono, mutta... Vettä. Uihi! Ei vitsi oo muistettavaa. Ops, tuota nuon. Joku se Amnes. Mistä nuo ilmestyy? Vitu. Toraka. Mä en tiedä, siis mulla on jostain siis toi niinku näyttö tai tälleen tässä näillä videoilla niinku jotenkin no, tolleen vilkku välillä. Lantern. Kyllä musta. Täällä painan. Tai siis tolleen. Täällä painan ko... Niin joo, kuulemma F-stä tosiaan tuota... Lanternin saa toimimaan ja... Näitä on kätevä rakentaa piilopaikka. Heitto kautta noitten käsittelysysteemi on yli sama kuin yhä. Niin tosiaan kun painaa tätä kontrollia, niin monsterit ei huomaa niin helposti. Täällä on näin pimiä. Ovi kiinni. Tulin siellä oli kyllä mukava, mutta valous ei sieltä kukaan tulisi. Ei. Mä jossain vaiheessa tuossa kyllä niinku rohkaistunut. Tää on tätä jälkeen. Ja muutamat ensimmäiset videot muistaakseni oli tällaisia niinku se oli, mikä se oli, mikä se oli, mikä se oli, mikä se oli. Hyi! Siinä heti. Hyi, hyi. Ei mitään nössöilyä. Saakeli. Tuossa sais olla ovi. Tuolta tuloa vielä joku. Ei sieltä toisaalta kukaan. Toisaalta ovi läpikin, niin kyllä näytin tullut. Toivottavasti. Huhhuh. On kyllä aika kauhean. Kato lanterni. Kuuli tuosta huhhuhhuh. Katos, katos. Huhhuh, tällaista kyllä. Joo. Just Tinderboxia, joo. Off. Joku joo joo. F joo, niin joo. FM tosiaan painoin sen päälle, niin kuin ennemmin tuolla sanoinkin. Aina mukava. Oi vitsi, jotenkin tosta toi lampuja jotenkin aika nostalgia tulee tästä kyllä. Vibat. Joo. Tosiaan jos haluatte sitten jatkaa oikeasti tämän Amnesia-sarjan katsomista, niin te olette kätevästi sitten, kun tämä video on katsottu, niin katsonut tämän osa ykkösen, tämän part ykkösen, niin voitte tosiaan mennä sinne mun YouTube-kanavalle ja jatkaa niiden katselua, jos siis näin haluatte. Vanhaa muveksia vähän käydä nostalgisoimassa. Mun tosiaan, jotkut teistä niin, on kattonut niin, näitä. Ennemmin sanon myös toistaan sama, eli haik detaililla tämä eli... Saattaa hiukka pätkiä johonkin kohdissa, vaikka onkin aika tehokas kone omasta mielestäni. Omasta mielestäni. Mun kyllä on pimiä huone. Mä muistaisin, että se ei ollut. Tää on ovi kiinni. Ei se nyt lähelläkään kärkipäätä vielä nyt. Tää on kaappia piilopaikkaa, ei oo. Kuitenkin. Eikö tänne saa mitään valoa? Näitä on näitä putsleja aika paljon. Se muuten jo taisi ottaa frapsista jotenkin toi näytän tolleen vilkkuminen. Öljyä. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there'll be anything left after I consume this drink. Muistan, kun tohon aikaan YouTubessa oli tosi paljon kaikkea semmoisia videoita, missä ei saanut esimerkiksi tällaisesta tekstistä. Tuli joku tällainen tekstihomma, siitä ei saanut mitään selvää. Niin mä oon kyllä näin niin etenkin näin jälkikäteenkin jopa niin ylpeä, miten mä olin hoitanut oikeasti siis... Tämä ei ole mun kaikkien aikojen ensimmäinen YouTube-video, vaan se on tämä mun YouTube-uran ensimmäinen YouTube-video, eli sellaisen niin kuin jatkuvuuden. Mä oon siis tätä ennen kyllä joitain videoita julkaissut, YouTubeen on ollut jotain CS1.6 bunny hopping videoita ja tai muutamiakin, miten pääsin nuke sinne siilon päälle siinä mapissa. Ja sitten mulla on ollut jotain Minecraft Epic Roller Coaster-videoa, jotain RuneScape video, joku Rights oli alun perin mun nimi ennen Muveksia. Mä pelasin sillä nimellä RuneScapea ja mulla oli 99 Fletchin party-video ja jotain tällaista. Mutta siis ne kaikki videot on poistettu siis YouTubessa. Tämä on mun ensimmäinen YouTube-video tällä hetkellä, sanottakoon. Mutta siis sanotaan, että olen harjoitellut jo ennen kuin 10 vuotta sitten niin kuin tavallaan kun tube-videon tekemistä. Mutta tämä on ensimmäinen, niin kuin mä sanoin tämän videon alussa. Tuolla 10 vuotta sitten sanoin, eli tuossa videossa, niin mähän sanoin, että tämä on mun ensimmäinen kommentaarivideo, eli tällainen, missä on niin mun puhetta, niin tämä on ensimmäinen niin semmoinen video, ja sitten ensimmäinen tämmöinen jatkuvuusvideo, tai silleen. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this.
I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours, young and strong. He will be no match for you. One last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare, breaking down reality. Jaha. I have tried everything, and there is kai no way to fight sano. Back. You need to escape it as long as you can. Redeem us both, Daniel. Tarinahan tässä amnesiassa on mun mielestä ihan varhautta. Hän on uusimman amnesiahan, mä olen ensin pelannut läpi kyllä. Ei siis sitä hirveän kauaa. Daniel. Muista se oli pelikanavalla mulla... Puhun tähän päälle vähän niin, mä laitan pauselle. Eli pelikanavalle mä oon tehnyt siitä... Mä yritin pelata sen yhdessä livestriimissä läpi kerrallaan, mä muistan. Siinä tuli about 10 tuntia livestriimi, mä en enää jaksanut sitä pelata. En päässyt ensimmäisessä livestriimissä läpi ja... Jäin jumiin muutamissa kohdissa pitkäksi aikaa. Olen koittanut, muistan kun koitin sitä toisessa livestreamissa, että vedetään se tässä. Pelihaluja ei silloin ollut tästä niin paljon, pelasin vaan yli joku vaan 4 tuntia sitä ja ei päässyt läpi. Pisin livestreamihan mulla kaiken kaikkiaan, no mennään vähän toiseen asiaan, mutta on about 12 tuntia. Mulla oli se Farming Simulator 19 viimeinen livestreami ja sen jälkeen mä poistin koko pelin, niin se rehulive, niin vähän yli 12 tuntia tehtiin rehuhommia. Joo. Mulla vaikuttaa porukalla periaatteessa. Farming Simulator tubettaja porukalla. Yritän olla hiljaa noissa, että se tekin voitte pysyä noissa. Tai tässä kärryillä, mitä tässä tapahtuu. Tuosta nyt hiukka, jos suomentaisin, niin niinkin mitä itsellä jäi vaan päähän. Mun pitää johonkin Inner Sanctumiin mennä. Eli se nyt on suomeksi, joo, ja tappaa Daniel, se on joku tuon mukaan vanha vaaria. Minä olen nuori ja vahva. Vahvapa hyvinkin, vitsi, kun pelokas ja vahva. Ei mitään. Vedä. Jaa, mä ajattelinkin, kun ei mihinkään muuta voinut päästä. Joo. Nyt kakaamme tänne. Tai no joo, jos mä lopettaisin tän videon tähän ja... Part 2 on sitten tulossa. Just. Mä jotenkin muistasin, että mä olin jopa niin professionaali tuossa sillä lailla kerralla, että mä kuvasin pari videoa niin kuin heti ensi alkuun. Ja sitten mä julkaisin niitä totta kai niin kuin tälle eri videona part 1 ja part 2 ja näin päin pois. Enkä julkaisu totta kai niitä yhtä aikaa, vaan silleen vähän myöhemmin se toinen sinne. Ja niin kuin kuvasin tolleen etukäteen hienosti ja ammattilaisesti. Tässä lähiaikoina. Itse asiassa on, nyt näin kun katsoo tämän niin kuin jälkikäteen, ottaen huomioon asiat, seikat, ensimmäinen tuommoinen video äänen kanssa. Jos mä en muista, missä vaiheessa mulla tuli sitten facecamia. Sekin kyllä kiinnostaisi käydä luikkimassa, mutta sillä ottaen huomioon, niin mä oon kyllä niin kuin yllättynyt, mitenkä hyvä loppupeleissä toi video oli. Ei varmaan ole näissä avaneissa videoissa mulla. Missä? Ei ole ainakaan tuolla vielä. Se voi olla, että ei näissä ollut missään. Että mä en ole näyttänytkään itseäni videolla ennen kuin... Täällä käykö jo pikkukuvassa ollut. Mä en ole silloin tehnyt ihan hirveästi pikkukuvia. Noihin mä oon tehnyt jonkun yhden saman. Ei niissäkään varmaan. Mä ihan vaan nopea koitteen katsella. Jotenkin. Kohta muuten saadaan kuitunetti. Joo, ei oo. Mä veikkaan, että mun naama, siis se voi olla, se on ehkä mä oon niinku jotenkin ensimmäistä kertaa näytellyt. Mä muistan, otkaa viemään vehnää. Anteeksi, mä nyt haluan löytää sen. Mä muistan, matkavideo, omanlaista vlogia, sisältää pärstöjä. Tää on niinku ensimmäinen video, missä mä oon about naamaani niin ensimmäistä kertaa näyttänyt. Sitten täällä on niinku näitä legendaarisia, monelle teistä legendaarisia, myös Farming Simulator 11 videoita. Mutta jossain täällä
Toi golfihan oli mun ensi auto. Toi jostain niin kuin vähän peilistä ja silleen, mutta mä en ole niin kuin sillä naamaani näyttänyt niin kuin tahallani vielä tuolla, mutta en mä ole sitä myöskään silleen niin kuin piilotellut, että mä en ole vaan niin kuin kokenut, että sitä nyt niin kuin mun tarvis jotenkin esitellä tai mitä tällaista silleen niin kuin kuvata naamaani niin sanotusti. Ja monihan niin kuin nykyäänkin aloittaa sillä lailla, eikä siinä mä näe mitään väärää, että jos ei halua, niin ei tarvii, ja jos ei koe, että tarvis, niin ei tarvii. Tai sitten yes, you get the point. Eli tarkoitus tässä on myös niin kuin rohkaista teitä, että niin kuin, jos mä oon päässyt näin pitkälle. Tuolla on nyt mulla joku webkameran unbox, varmaan jossain seuraavassa pelivideossa, olisikohan täällä ollut webcam-testiä. No niin, täällä on 8 vuotta sitten, että siinä meni pari vuotta, että mä sitten ostin webcamin noin videoihin ja nopea videohommista. Ai että, muistan tuolla. No, nuo esimerkiksi jo. Hyvät videot. Ja hyvät ja hyvät. Tietysti aika kultaa muistot, mutta yllättävän, oi paska. Okei, okay. Webcamin käytössä, niin kuin tossakin, niin mähän nyt on tiennyt noista kuvaushommista sillä lailla vielä oikein mitään. En... Totta kai green screenit esimerkiksi, niin oli ihan hebrea, en tiennyt yhtään mitä tarkoittaa. Nytkään ei ole green screenia, vaan nyt on Nvidia Broadcast, mikä vaan niin kuin poistaa tuon taustan. Mutta joka tapauksessa niin valotukset niin kuin ihan silleen niin kuin kaikki sanotaan aika vähemmättiä, ettei ole saanut valojen kanssa yhtään ja tälleen. Aivan siis kauheaa, mutta on opettu ja nykyään mä totta kai nykyään mä teen noita kuvaushommiakin työkseni ja näin päin pois. Eli jos teillä on tarvetta tai te tiedätte joitain henkilöitä, joita minä voisin auttaa, eli jotka voisi tarvita apua live-streamaus-hommissa, videon teossa sun muussa, ottakaa maksua vastaan, niin ottakoon yhteyttä meikäläiseen. Esimerkiksi sähköpostitse löytyy osoitetta esimerkiksi nettisivuilta www.muvex.fi, ja esim. Facebook, Instagram, YV ja näin päin pois. Mutta joo, sen pitemmittä puheita, ei nyt pidennetä tätä videoa. Tämä on niin kuin muutenkin pomppinut raiteilta, miten sattuu. Mulla ei ollut tähän minkäännäköistä käsikirjoitusta. Mä en ole oikein ikinä käsikirjoittanut omia videoita, niin mulla oli vaan tarkoitus tehdä vähän tällainen 10 vuoden, vähän ehkä pieni historiikki, mutta tämmöinen oikeastaan lähin tarkoitus oli vaan reagoida siihen 10 vuotta vanhaan videoon, mutta mä halusin myös tässä, nyt kun tätä videoa on tehnyt pidemmälle, niin vähän niin kuin sepittää vähän, että miten tähän on päädytty ja kuinka niin kuin näkee tätä kehitystä ja ehkä kuuleekin toivottavasti sun muuta. Esim. Tässä mä muistan, mulla se Blue Snowball, hyvä mikrofoni olisi, mutta mä en sitten taas niin kuin silleen, että pitää olla niin kuin silleen semilähellä, mun tässä tämä mikrofoni on tässä, niin pitää olla niin kuin silleen semilähellä näihin tällaisiin mikrofoneja, eikä pitää sitten jossain tuolla kaukana, ja sitten sinne näppäimistäkin lähempänä, ja en mä tiedä, mä olin tyhmä silloin, mutta joo, näin kuviin näihin tunnelmiin, mitä se kiittää kuittaa tämän minun osalta. Kiitoksia todella kovasti, kun olette seuranneet minua, ja toivottavasti tulette jatkossa seuraamaan, ja tervetuloa takaisin vaan. Laittakaa tilalle tämän kanavaa tälle Mumex kanavalle, jos ei ole. Mumex pelaa pelikanavalle, jos pelaaminen kiinnostaa. Ja Mumex Tech-kanava, jos tekniikka kiinnostaa. Mä nyt en ole nyt hetkeen sinne videota tehnyt, mutta ehkä jotain pientä sinnekin jossain vaiheessa tässä taas tulossa. Että en mä ole sitä niin kuolettanut ja kuopannut. Se on vaan niin sanotusti tauolla. Ei ole sillä riittänyt aika ja into. Ja ei mitään. Kommentoikaa. Jakakaa. Anyways, löytyy TikTokia, Instagramia tosiaan. You name it. Mulleks nimellä kun hakee, melkein medias kuin medias. Snapchatissakin löytyy, mutta julkista profiilia mä en ole sinne sillai saanut ja näin päin pois. Että jos Snapchatissa haluaa niin kuin sillai seurata, niin lisää kaveriksi, jos mä niin kuin en hyväksy sitä, niin se silti näet mun storit. Eli sitten näkee my story. Mutta joo, sen semmoista. Näin kuviin näihin tunnelmiin tosiaan vihreä meitsi kiteen kuittaa. Se olisi moikka, moi, olisi piu. Ja kiitos tästä kaikesta. Jatkakaamme.